Hei, sitä on hetki aikaa, kun mä oon viimeksi tänne YouTubeen ladannut jotain videoita. Viimeksi latasin vuosi sitten tänne ajopätkiä Madeiran reissulta. Se oli pelkkää ajamista 15-30 minuuttia ilman mitään erityistä editointia, koska ne reitit oli ihan älyttömän upeita, niin ne oli pakko saada jotenkin talteen. Tää kanava alkoi silleen, että mä aloin kiinnostumaan videokuvaamisesta ja rupesin tekemään GoPro-pätkiä. Sitten hankin droneen, aloin kuvaamaan videomateriaalia myös niinku seikkailuista. Mulla oli joku semmonen idea niiden taustalla, miten mä halusin opiskella tai oppia kuvaamaan eri asioita mielenkiintoista näkökulmista. Ja niihin aloin sitten tekemään vähän enemmän editointia. Mut sitten näiden seikkailuiden jälkeen mä aloin kuvaamaan enemmän funduroajamista, maastopyöräilyä ja se oli oikeastaan sitten pihvi näillä viime vuosina. Eikä tuu tuosta kisarengasta. Ja siinä samalla mä tein myös pari vitsikästä sketsiä maastopyöräilyyn liittyen. Jos nää kiinnostaa, niin käy kattoo ne. Linkki on tossa videossa mukana. Viime aikoina on keskittynyt muihin aktiviteetteihin paljon enemmän ja jättänyt kuvaamisen oikeastaan nollaan. Erityisesti bachata ja salsa tanssiminen on melkein päivittäistä. Samoisten koiran kanssa tekeminen on päivittäistä. Me käydään lenkillä ja treenataan eri asioita. Mutta näin kevään kynnyksellä rakkaus maastopyöräilyyn on tallella ja tää oikeastaan ideoi mua kuvaamaan enemmän myös materiaalia. Mutta kaiken kaikkiaan nämä eri aktiviteetit, mitä mä oon tehnyt, erityisesti tanssi, on ollut semmonen, mikä avaa mulle enemmän sitä, että millä tavoin keho toimii ja se tukee muita aktiviteetteja. Joten mä tuon tämän kanavan takaisin eloon, en tehdäkseni kaikkea täydellisesti, vaan dokumentoidakseni tätä matkaa liikunnan parissa. Treenaamista, pyörällä ajamista, pyörän huoltoa, tanssimista ja ajatuksia kaiken tämän varrelta. Joten jos olet kiinnostunut tämän kaltaista kontentista, niin tervetuloa takaisin. Katsotaan mihin tämä tie oikein meidät vie.